Hola, meikäläisen nimi on Jon Uloksi ja tervetuloa uuden videoparin. Tämä video aiheena on kesäinen käynyt lokkariputki 18 kautta 40. Joo. Nyt on taas jo syksyinen ei niin oma, mutta ihan sama. Ensin mä aina haita, jos tämä menisi syyskuussa, jolla aina kesäisin ilmoin. Jos helteet palaa takaisin, niin... joo. Tänään pitäisi mennä lenkille, jos niitä nähdään, niin mä niin naisia metsästämään, jos... Mä söin äsken... tännöstä. Arvasin, että äiti lähettää viestiä. Tuosta mun avautumisesta. No joo. Mitä äitinä vissiin näitä miestien asiaa muutenkin loppuun käsitelty. Että näin. Huomenna on taas maanantai ja... Joo. Et joo. Mutta joo, se on moro. Tilaa kanavaa, Jon Uloks. Ei mun mitään muuta.